Tervetuloa tänne seuraamaan Helsingin yliopiston tutkijakollegion yleisluentojen sarjaa aiheesta moraalipolitiikka ja talous, historiallisia ajatuksia ja näkökulmia. Mun nimeni on Noora Hämäläinen ja toimin tällä hetkellä etiikan tutkijana kollegiumissa 3-vuotiskaudella. Tämän päivän otsikko on kirkko ja eettinen sijoittaminen. Ja puhujina meillä on tällä kertaa kirkkoneuvos Leena Rantanen ja ekumeniikan professori Risto Saarinen Helsingin yliopiston teologisesta tiedekunnasta. Molemmat puhujat pitää ensin noin puolen tunnin esitelmän. Sen jälkeen pastori Kai Sadinmaa tulee kommentoimaan lyhyesti näitä puheenvuoroja. Ja sen jälkeen avataan sitten yleisökeskustelua. Eli ole hyvä, Leena Rantanen. Kiitos. Mukavaa, että teitä on näin paljon paikalla, että olette kiinnostuneet kirkosta ja sijoittamisesta. Kirkko ja sijoittaminenhän on semmoinen sanapari, että se herättää yleensä paljon tunteita. Ja mä koitan nyt vähän avata sitten sitä, mitä se tässä tapauksessa tarkoittaa. Eli ensin kirkkosijoittajan, sehän tarkoittaa kirkko tässä tapauksessa, seurakuntatalouksia ja kirkon keskusrahastoa. Seurakuntatalouksia on 295 kappaletta tällä hetkellä. Ne on kaikki itsenäisiä juridisia henkilöitä, vastaavat omasta taloudestaan ja omasta sijoitustoiminnastaan. Ja sitten on tuo kirkon keskusrahasto, mitä minä johdan. No, seurakunnillakin on itse asiassa aika paljon sijoitettavaa varallisuutta. Niillä on peräti 650 miljoonaa euroa oli 12 tilinpäätöksessä, mikä tarkoittaa, että se on 160 euroa jäsennä kohti. Ja nyt sitten tietysti täytyy kysyä, että miksi seurakunnat ovat keränneet noin paljon rahaa, veronmaksajien rahaa, ja siinä on oikeastaan kaksi syytä. Ensinnäkin me tiedetään, että seurakuntien talous heikkenee tällä hetkellä tosi rajusti, eli näitä ylijäämiä käytetään sitten jatkossa talouden tasapainottamiseen ja yritetään siten välttyä siltä, että tarvitsisi nostaa kirkollisveroprosenttia tai sitten vähentää henkilöstöä. Ja toisaalta näitä seurakuntien säästöjä, sijoituksia käytetään kirkkojen peruskorjauksiin. Suomen kulttuurihistoriallisesti merkittävistä rakennuksista peräti 80% on kirkkoja ja seurakunnat on täysin yksi vastuussa niiden kirkkojen kunnossapidosta, eli se on se yksi tuolta lähde, mihin tämä raha menee. Mutta sitten jos puhutaan tästä kirkkokeskurahastosta, millä on ylivoimaisesti suurin varallisuus, eli 1,14 miljardia euroa, niin kirkon keskusrahasto on kirkon eläkelaitos. Se on ihan samanlainen eläkelaitos kuin mikään muu eläkelaitos tahansa Suomessa. Ja meidän rahastossa on tällä hetkellä 57 500 euroa per kirkon työntekijä rahaa kerättynä. Ja jos tätä eläkerahastoa ei olisi, niin meillä ei olisi pienintäkään mahdollisuutta selvitä niistä vastuista ja lupauksista, mitä on annettu kirkon tällä hetkellä eläkeläisille ja työntekijöille. Ja sama tilanne on tosiaan kaikissa eläkejärjestelmissä. Meillä on siis tällä hetkellä käynnissä erittäin suuri murros. Tämä kirkon jäsenkato on 10 vuoden aikana ollut peräti 300 000, me ollaan menetetty 300 000 jäsentä. Ja tästä syystä myös verotuloja on jäänyt saamatta huomattava määrä, eli keskimäärin kirkon jäsen ihan laskennallisesti maksaa 220 euroa vuodessa jäsenmaksua. Ja jos ihan matemaattisesti tällä summalla tätä vähenemisten vaikutusta tarkastelee, niin pääsemme siihen, että 10 vuoden aikana on yhteensä 300 miljoonaa verotuloja vähentynyt, eli melkoinen määrä. Mutta sitten tästä, ensin perustietoa tästä meidän eläkerahastosta. Meillä on kohtuullisen haasteellinen eläkelaitos, eläkerahasto. 20 000 kirkon työntekijää on eläkevakuutettu meidän eläkelaitokseen. Eläkeläisiä on peräti 25 000, eli meillä tämä huoltosuhde on
päinvastainen kuin muilla. Tosin täytyy muistaa, että kaikki nämä eläkeläiset eivät ole tehneet pitkää työuraa kirkossa. Siellä on myös sellaisia joukossa, jotka on joskus elämänsä aikana hetken viipahtaneet kirkon työssä, mutta yhtä kaikki tämä lukumäärä on aika iso. Kirkon työnantaja eläkemaksu on 28%, se on Suomen korkein, se on ehdottomasti Suomen korkein. Ja eläkerahaston suuruus oli tosiaan tämä 1,14 miljardia euroa. Eläkevastuu on 4,4 miljardia euroa, eli vastuusta on katettu 25%. No, tämäkin on suurin piirtein sama tämä 25% kuin muissa eläkejärjestelmissä. Eläkerahaston tuotto viime vuonna oli 7,7% ja syntymähetkestä eli vuodesta 1991 keskimääräinen tuotto on 8,2%. Eli tämä on nyt selitystä siihen, miksi kirkon keskusrahasto on kohtuullisen suuri sijoittaja. Se on sen takia, että me selvittäisiin tästä haasteesta kunnialla. Eläkerahaston sijoitussalkku on aika riskipainotteinen. Meillä on yli 40% osakkeita. Korkosijoituksia on 37% ja muita sijoituksia 20%. Kirkon eläkelaitos on monopolilaitos. Tarkoittaa sitä, että meillä on oma eläkelaki ja kirkkotyönantajat eivät voi toisin sanoen valita sitä, että mihin eläkelaitokseen työntekijät vakuutetaan, vaan ne on kaikki pakko vakuuttaa meille. Tästä seuraa se, että me emme ole osa yhteistakuujärjestelmää. Meitä ei myöskään sido nämä yksityisen puolen vakavaraisuusmääräykset ja sen takia me pystymme sijoittamaan kohtuullisen isolla riskillä eli kohtuullisen isolla osakepainolla. Mutta tämä oli nyt taustaa tähän varsinaiseen aiheeseen eli kirkko vastuullisena sijoittajana ja keskityn kirkon keskusrahastoon. Me aloitimme ensimmäisenä Suomessa itse asiassa jo vuonna 1999 tämän vastuullisen sijoittamisen vireillä pitämiseen. Siinä vaiheessa vuonna 1999 kukaan muu Suomessa ei ollut vielä juurikaan kiinnittänyt huomiota tähän kysymykseen, mutta meille sitten laadittiin kirkon sijoitustoiminnan eettiset periaatteet. Sen jälkeen tämä termi eettiset periaatteet muuttui sanaksi vastuullisuus, kerron kohta, että mikä ero on eettisellä ja vastuullisella toiminnalla. Vuonna 2008 allekirjoitimme YK vastuullisen sijoittamisen periaatteet. 2009 laadimme kirkon omistajapolitiikan, kohtuullisen mittavat vastuullisen sijoittamisen verkkosivut. 2010 perustimme Suomeen, olimme mukana perustamassa Suomeen FinSIFiä, mikä on järjestö, johon kuuluu kaikki ne suomalaiset toimijat, jotka ovat allekirjoittaneet YK vastuullisen sijoittamisen periaatteet. Ja nyt sitten tänä vuonna tulee uudet vastuullisen sijoittamisen ohjeet. No silloin tosiaan, kun 1999 tämä homma käynnistyi, niin silloin puhuttiin eettisestä sijoittamisesta. Ja nyt puhutaan sitten enemmän vastuullisesta. Eettinen sijoittaminen tarkoittaa sitä, että nämä periaatteet syntyy sijoittajan omista arvoista. Eli silloin se tarkoittaa käytännössä sitä, että tiettyjä yrityksiä, tiettyjä toimialoja suljetaan pois. Ja esimerkkinä tästä nyt voidaan sanoa, että jos vaikka syöpäyhdistys olisi suuri sijoittaja, niin tuskin syöpäyhdistys sijoittaisi tupakkateollisuuteen. Tämä on varmaan hyvä esimerkki siitä, mitä se tarkoittaa, kun lähdetään omista arvoista. Mutta nyt tämä on tosiaan laajentunut myös tähän vastuulliseen sijoittamiseen, joka tarkoittaa sitä, että haetaan yrityksiä, jotka täyttää esimerkiksi YK ja OECD:n kansainväliset yhteisesti hyväksytyt normit ja standardit. Ja sitten toisaalta myös laajemmin, niin tähän sisällytetään tämmöinen käsite kuin aktiivinen omistaja. Mä palaan näihin kaikkiin kohta, mutta tässä vaiheessa haluaisin kuvata teille, että mitä nämä kaksi palleroa tarkoittaa. Ne on osin päällä, osin erikseen, osin nimittäin. Eli vastuullisen sijoittamisen lähestymistapoja on tämänhetkisen käsityksen mukaan 4. Ja ne ei ole näin tällä erillään, vaan ne on kaikki vähän limittäin. Ensin on positiivinen näkökulma, mikä tarkoittaa sitä, että
että halutaan löytää parhaita joukosta, parhaita sijoituskohteita joukosta, halutaan tukea kestäviä teemoja. No, sitten on tämä välttäminen, suljetaan pois tietyt toimialat tai sopimusrikkomukset. Sitten on vaikuttaminen, jossa on erityisesti tämä dialogi yritysten kanssa. Osallistutaan aktiivisesti yhtiökokoukseen, ollaan yhteistoiminnassa muiden sijoittajien kanssa. Sitten myös tiedottaminen liittyy tähän. Ja sitten tämä integroiva lähestymistapa, missä itse sijoitusprosessiin sisällytetään vastuullisuuskriteereitä. Mä käyn kaikki nämä 4 kohtaa sitten seuraavaksi erikseen. Eli positiivinen näkökulma tarkoittaa sitä, että etsitään yhtiöitä, jotka on sitoutuneet vastuullisiin liiketoimintatapoihin tai ne tuottaa vastuullisia tuotteita tai palveluja. On olemassa tämmöisiä best in class -malleja, jossa etsitään tietyltä toimialalta tietyt kriteerit täyttäviä parhaita yrityksiä ja niistä sitten kootaan tämä salkku. Tai sitten voidaan hyödyntää tällaisia olemassa olevia kestävän kehityksen indeksejä, joita tällä hetkellä on 4 kappaletta. Mutta se mitä Kirkon keskusrahasto tekee, niin se on tämä alimmainen, eli meillä on tämä niin sanottu temaattinen sijoittaminen. Me yritämme etsiä pääomasijoituspuolella yrityksiä, joiden toiminnassa on voimakkaasti tämmöinen kestävän kehityksen teema. Ja meillä on tämä ilmastonmuutoksen estäminen on semmoinen yksi erittäin iso kysymys, mitä yritämme kaikin keinoin tukea. No sitten välttäminen. Tämä välttäminen on aika mielenkiintoinen juttu. Sehän liittyy siihen, että suljetaan tietyt yritykset tai tietyt toimialat pois. Meillä on tässä välttämisessä mukana ruotsalainen konsulttiyritys nimeltä ETIX. ETIX tekee normipohjaista seulontaa, eli se seuraa kansainvälisiä sopimusrikkomuksia, jotka liittyy ihmisoikeuksiin, työoikeuteen, ympäristöön tai korruptioon. Ja sitten siinä on myös toimialapohjainen seulonta, eli raportoidaan toimialoista, jotka vaatii tarkempaa seurantaa, ja näitä on meidän käsityksen mukaan tupakka-aseet, pornografia, alkoholi ja uhkapeli. Ja 2 kertaa vuodessa eläkerahastomme toimittaa omistuslistat osakerahastoista, yrityslainarahastoista sekä suorista suomalaisista ja eurooppalaisista osakesijoituksista. Ja tässä on nyt merkille pantavaa se, että me käymme läpi koko salkun. Eli kun huomaatte tässä sanat osakerahastot ja yrityslainarahastot, se tarkoittaa silloin sitä, että nämä rahastot on purettu täysin atomeiksi. Eli että siellä on jokainen yritys avattu, joka sisältyy siihen, on mukana siinä rahastossa. Ja nyt kun jos meidän kollegat puhuu vastaavasta striinauksesta, kollegoilla tarkoitan näitä muita eläketoimijoita, niin he puhuu silloin näistä suorista osakesijoituksista, eli tämä meidän on niin kuin huomattavasti mittavampi tämä meidän läpikäynti. Ja tämän lopputuloksena on sitten se, että vaikuttamistapauksia löytyy. On epäilyjä siitä, että jotkut yritykset olisi rikkoneet näitä kansainvälisiä normeja ja nämä joutuu sitten niin sanotulle punaiselle listalle, mutta tästä kohta. Ensin tästä toimialojen välttämisestä. Mitä tapahtui viime vuonna tehdyssä toisessa screenauksessa? Eli seulonnan tulos toimialojen osalta oli se, että me löysimme indeksirahastojen kautta sijoituksia yrityksiin, jotka valmistaa kiistanalaisia aseita, ja näitä löydettiin noin 1,5 miljoonan euron edestä. Keväällä tämä oli 2,1 miljoonaa euroa, että suunta on oikea. Indeksirahastohan on sellainen rahasto, mikä nimensä mukaisesti sijoittaa indeksiin, eli siinä on koko siinä indeksissä mukana olevat yritykset, eli semmoinen, joka
ostaa tämmöistä rahastoa, ostaa sen koko indeksiin, se ei pysty niin kuin sanomaan, että otetaan tästä nyt pois tämä ja tämä ja tämä ja tämä, vaan se otetaan se koko paketti. Ja tässä listalla oli sitten mukana tämmöisiä kuin Boeing, Honeywell ja Rolls-Royce, joita nyt ei tietysti heti ajattele, että ne on kiistanalaisia aseita valmistavia yrityksiä. No tämän kaiken tekee haasteelliseksi se, että tämä lainsäädäntö ei ydinaseiden osalta ole kovin tiukka. Eli YK:n päätöksen mukaisesti on tietysti luonnollisesti kielletty uusien aseiden valmistaminen, mutta näiden vanhojen kunnossapito on sallittua. Ja just sitten nämä Boeing, Honeywell ja Rolls-Royce kuuluvat sitten siihen luokkaan, että vanha että kunnossapito on sallittua, mutta yhtä kaikki ne on näitä kiistanalaisia aseita jollain lailla valmistavia tai ainakin jotain, tai sanotaan niihin komponenttia tuottavia yrityksiä. Ja tämä on meille varsin haasteellinen kysymys. Yritämme kaikin keinoin löytää sellaisia korvaavia osakeindeksirahastoja, joista nämä kiistanalaiset aseet olisi lähtökohtaisesti suljettu pois. Ja nyt näyttää siltä, että sellaisia on, koska sijoittajat tietysti vaativat tätä, niin sellaisia on sitten myös tulossa. No mitä tulee viime vuoden normirikkomuksiin, eli näihin punaisiin tuloksiin? Normirikkomuksia löytyi 21 kappaletta, mikä on 8,9 miljoonaa euroa yhteensä. Ja siellä oli mukana Royal Dutch Shellia ja Hyundaita ja näin päin pois. Ja näitä on vahvistettu osallistuminen kansainvälisten normien rikkomiseen, eli ihmisoikeus, työoikeus, ympäristönormit, korruptio, joltain näiltä osin muun muassa nämä yritykset ovat joutuneet näille punaisille listoille, ja näiden osalta on sama kuin tuossa äsken, että nämä löytyy niistä indeksirahastoista. Ja näiden osalta korjaavat toimenpiteet on sitten se, että käynnistetään tämmöinen vaikuttamisprosessi, mikä tarkoittaa sitä, että ryhdytään aktiivisiksi omistajiksi. Sijoittaja-aktivismi on ehkä tämä oikea sana, ja tavoitteena on saada yritys luomaan kestävät toimintamallit ja hyvää hallintotapaa. Ja tässähän olisi niin kuin kaksi vaihtoehtoa. Me huomataan, että tämmöisiä äsken mainittuja yrityksiä siellä listalla on, niin niistä tietysti olisi helppo niin kuin kaikki keinoin yrittää päästä mahdollisimman nopeasti eroon. Mutta se ei ole tämän nykyaikaisen vastuullisen sijoittamisen periaatteiden mukainen, vaan nyt on ajatuksena se, että käytetään tätä omistajuutta hyödyksi ja yritetään vaikuttaa siihen, että yritys muuttaa toimintatapaansa. Ja erityisesti yhteistoiminta muiden sijoittajien kanssa lisää tätä vaikuttavuutta. Et jos me nyt omistamme vaikka tuosta Royal Dutch Shellistä vaikkapa nyt 50 000 eurolla osakkeita, niin sanottaisiko, että se nyt ei varmaan ihan hirvittävästi tätä yritystä kiinnosta, mutta kun se meidän ruotsalainen konsultti Etics ja toimii tämmöisenä yhdyskonsulttina, eli kerää kaikkien sen palveluja käyttävien sijoittajat yhteen, ja meillä on yhdessä tällainen isompi ryhmä, joka vaikuttaa, niin silloin jo sitten pikkasen isompi merkitys kuin jos yksi reppana Suomesta, jolla on 50 000 euroista osakkeita, niin kirjoittaa sinne, että ei kauhean kivaa näin. Tulokset, sitten jos käy niin, että tämä vaikuttamistoiminta ei johda tulokseen, niin sitten tietysti näitä yrityksiä karsitaan. Mutta meillä on aika hyviä kokemuksia siitä, että nämä todella vaikuttaa. Eli se tapahtuu tosiaan kirjeiden, puhelinkonferenssien, tapaamisten välityksellä. Ja tämä on sitten tämä yhteistoiminta tosiaan pienelle toimijalle, niin kuin sanoin, se on ainoa tapa niin päästä yleensä sinne niin kuin kontaktiin. Etics laatii listan toimenpiteistä, jotka olisi syytä tehdä, ja niiden toteutumista seurataan varsin tehokkaasti. Ja kun kaikki ne toimenpiteet on tehty, niin tämä yritys siirtyy pois tältä punaiselta listalta. Mutta tietysti nämä tapaukset ovat hyvin erilaisia, ja
se voi kestää monta vuotta, että päästään vihreäksi. Tai sitten voi tosiaan käydä niin, että ei päästä koskaan vihreäksi. Mutta tämä meillä on kieltämättä, niin meillä on aika monta tuota onnistunutta vaikuttamistapausta tässä muutamia viime vuosia ajalta. Ja tätä mä pidän ehkä merkittävimpänä työnä, mitä tässä vastuullisen sijoittamisen alalla tehdään. Sitten myös viime vuodelta sitten vähän konkreettisemmin nämä meidän vaikuttamistoimet. Eli me osallistumme yhtiökokouksiin varsin aktiivisesti, eli kymmenien osallistuttiin kotimaassa viime vuonna. Vaikuttamiskeskusteluja käytiin Lukoilin, Royal Dutch Shellin, Alstomin, Veolia, Walmartin ja Hyundain kanssa. Mutta vaikuttamistoimintaan liittyy myös tämmöiset yhteiset sijoittaja-aloitteet. Eli tavoitteena on kehittää yritysten raportointikäytäntöjä, ohjeistaa erityisesti energian kestävämpään käyttöön ja informoida kasvihuonepäästöjen ilmastovaikutuksista. Nämä on tämmöisiä globaaleja aloitteita. Hyvin suuri osa vastuullisista sijoittajista osallistuu näihin ja kun riittävän moni allekirjoittaa nämä ja lähettää nämä tänne yritykseen, niin tavallaan meidän on sitten niin kuin ikään kuin pakko kiinnittää niihin huomiota ja meillä on oikein hyvä näyttö siitä, että raportointimalleja ja järjestelmiä on kehitetty. Ja tämä hiilidioksidia ja tämä vesialoitteet, niin ne on meille oikein poikkeuksellisen tärkeitä. No sitten integroitu sijoitustoiminta. Se tarkoittaa sitä, että ESG-kriteerit, eli ympäristö, sosiaalinen vastuu, hyvä hallintotapa huomioidaan silloin, kun sijoituspäätöstä tehdään. Ja sehän on tietysti ollut alun perin varsin pikkasen hankalaa se, kun ei ollut niitä mittareita, millä mitataan, mutta nyt näitäkin mittareita on kehitetty, erityisesti tuolla hiilidioksidipäästöjen, veden käytön, näin päin pois puolella. Eli se vastuullinen sijoittaminen ei sitten oikeastaan silloin, jos me ollaan tässä kaikista vaativammassa osa-alueessa, eli tässä integroidussa sijoitustoiminnassa, niin se ei käsitä enää niin kuin sellaisia yksittäisiä, niin mitä mä sanoisin, osa-alueita, ei sillä lailla, että joku vastuullinen sijoitusrahasto niin sijoitetaan, vaan että se pitäisi olla se koko niin kuin se universumi sijoittajan kannalta kohtuullisen hyvin tällä hanskattu. Ja esimerkkinä tästä integroidusta sijoitustoiminnasta viime vuonna tämmöinen aivan uusi mielenkiintoinen juttu. Meidät valittiin, siis meidät Suomesta valittiin 4 muun kansainvälisen sijoittajan rinnalla osallistumaan EU:n rahoittamaan ilmastohankkeeseen. Eli tarkoituksena oli arvioida sijoituskohteiden ilmastovaikutuksia hiilidioksidipäästöissä mitattuna. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen juttu, koska nythän niin kuin jokainen sijoittajahan pystyi periaatteessa tämän avulla laskemaan oman rahastonsa hiilidioksidipäästöt. Ja meidän nämä päästöt on vajaa puolet vertailuindeksin päästöistä, erityisesti nämä eurooppalaisten osakesijoitusten päästöt oli varsin vähäiset. Jos tätä meidän 40 000 tonnia, niin jos sitä johonkin vertaa, niin se vastaa kuulemma samoja päästöjä kuin jos tuotettaisiin 4 miljoonaa muovipussia tai mitä 5700 maailman kansalaista keskimäärin aiheuttaa päästöjä. Tämäkin on oikeastaan aika jännä, mielenkiintoinen ajattelutapa, että eläkerahastokin voi laskea hiilidioksidin päästönsä. Ja nythän meillä tietysti tavoitteena on se, että me jatkossa pyritään keskittyä tämän salkun päästöjen alentamiseen, mikä tarkoittaa tietysti sitä, että me tiedetään, että jokaisen yrityksen osalta nämä. Niin. Saanko kysyä tuosta teknistä puolta, että kun te laskette rahaston vaikutusta, niin lasketteko te yhteen niiden yritysten päästöt vai laskette vain sen teidän osuus siinä yrityksen? Meidän osuus siinä yrityksessä. Sinne jyvitätte sen. Joo, meidän osuus siinä yrityksessä. Näin se tehtiin. Mä kysyin tätä samaa kuin tämä. Niin teillähän on mahdollisuus vaikuttaa siihen koko yritykseen aktiivisella. On, juuri näin. Mutta tämä on tosiaan ihan uusia, tämä syksyllä vasta nyt valmistetaan.
No sijoittajayhteistyö, tämä on kanssa erittäin tärkeää tällä alalla. Eli YK on 2006 käynnistänyt aloitteen ja perustanut maailmanlaajuisen vastuullisen sijoittamisen foorumin, joka kehittää työkaluja ja toimintatapoja. Siis 33 on allekirjoittanut tämän Suomessa ja maailmanlaajuisesti lähes 1300. Ja me kaikki allekirjoittajat saadaan vuosittain varsin yksityiskohtainen kysely siitä, että miten olemme onnistuneet toteuttaa vastuullisen sijoittamisen periaatteita ja periaatteet löydätte sitten tuosta linkistä, jos teitä kiinnostaa. No Suomessa sitten alkoi tämä FinSIF, mistä jo mainitsin teille aikaisemmin, eli se on meidän oma vastuullisen sijoittamisen yhdistys. Siinä on yli 50 jäsentä ja se tarjoaa tietoa ja välineitä tämän vastuullisen sijoittamisen omaksumiseen, koska meillähän on tämmöinen visio, että Suomi on vastuullisen sijoittamisen edelläkävijä ja missio on edistää tätä integrointia sijoitustoiminnassa. Ja sitten ihan lopuksi tämmöinen pieni mainos. Eli miksi vastuullinen sijoittaminen? Niin se on ihan yksinkertaisesti sen takia, että semmoinen yritys, joka kantaa ympäristövastuun, sosiaalisen vastuun, jolla on hyvää hallintotapaa, niin se on meidän käsityksen mukaan aivan selvää, että pitkällä juoksulla tämmöinen toiminta on sekä tuottavampaa että turvallisempaa sijoitustoimintaa kuin sellainen, joka ei noudata näitä yhteisesti sovittuja normeja. Mutta tässä oli mun osuuteni. Kiitos. Hyvät kollegat, kuulijat, tämän luentosarjan jossakin mainoksessa todettiin siten, että kahdesta luennoitsijasta ensimmäinen edustaa aina konkretiaa ja tällaista käytäntöä. Ja sitten toisena tuleva yliopistoihminen menee sitten enemmän teorian ja aatteiden maailmaan. Tämä oma esitykseni noudattaa tätä mallia hyvin pitkälle. Mä aloitan hiukan laajemmista kaarista ja esitän siinä tietyn teesin. Ja sitten niistä laajemmista kaarista yritän jossain vaiheessa laskeutua tähän varsinaiseen aiheeseen. Saa nähdä, kuinka lähelle maalia onnistun laskeutumaan, mutta ainakin osaan tarjota jotakin tällaista teoriataustaa. Mä käytän tässä antropologiasta ja myös sosiaalihistoriasta tuttua näkemystä, josta on paljon kirjoitettu viime vuosikymmeninä ja sitä on sovellettu erilaisille elämän alueille. Tämä näkemys lähtee siitä, että ihmisyhteisöissä on jokseenkin universaalisti eri kulttuureissa ja eri aikakausina kaksi tällaista keskinäisen vaihdon muotoa. Ehkä meidän päivän elämälle tutumpi muoto on tällainen ekonominen vaihto, business, laskut, maksut, kaupankäynti. Mutta sen lisäksi tämän näkemyksen mukaan myös meidän kulttuurissamme vaikuttaa toisenlainen vaihdonmuoto, lahjanvaihto. Lahjat, vastalahjat, avustukset, kunnianosoitukset, hyväksynnät, tunnustukset, armo, anteeksiantamus ja niin edelleen. Ajatuksena on se, että myös niissä vaihdetaan ihmisten kesken jotakin, mutta sillä ei ole hintaa taikka se ei ole samanlaista kuin tämä usein rahalla laskettava vaihto. Usein ajatellaan lisäksi, että esimerkiksi vanhoissa yhteiskunnissa, vaikka maatalousyhteiskunnissa, jossa käytettiin vähemmän rahaa, tällaiset palvelukset tapahtui enemmän keskinäisen lahjan, esimerkiksi talkoavun myötä, ja vasta sitten tällaisessa teollistuneessa yhteiskunnassa tämä ekonominen vaihto on ihmisille niin kuin päällimmäisenä. No, tämä ajatus siitä, että meillä on kaksi tällaista inhimillisen vaihdon muotoa, se on mielestäni hyödyllistä aatteen tasolla silloin,
olla tästä tietoinen, kun erityisesti julkisessa keskustelussa puhutaan siitä, miten kirkon tulisi käyttää rahojaan tai miten sen ei tulisi käyttää rahojaan. Miten tällainen aate toimii siinä? Ja mun väitteeni on se, että tällaisessa ihmisten jonkunlaisessa intuitiivisessa mielikuvamaailmassa ajatellaan kirkko ja kirkon toiminta hyvin voimakkaasti tähän lahjanvaihdon puolelle. Se on toimintaa, jossa vallitsee armo ja lahjoittaminen, avustaminen, lähimmäisen rakkaus. Ja sitten tähän skeemaan aika huonosti sopii ajatus kirkosta taloudellisena, ekonomisena toimijana. Tämä tuli mieleeni muutama viikko sitten Helsingin Sanomien pääkirjoitussivulla. Matti Apunen syytti kirkkoa tällaisesta liiasta bisneshenkisyydestä. Hän kirjoitti muun muassa näin, että jos ikään kuin se oli taustalla tällainen, että kirkko rupesi ottamaan maksua perheneuvonnasta taikka lähti siitä, että jos ei ole kirkon jäseniä tulee perheneuvontaan, sitten laskutetaan ihan niin kuin mitä tahansa yksityinen psykologi tai muu laskuttaa ja vain jäsenille annetaan näitä palveluja sitten ilmaiseksi. Ja Matti Apunen kritisoi tätä ja totesi, että jos ruvetaan tällä lailla laskuttamaan, niin silloin kirkosta tulee samanlainen liikeyritys kuin niistä, joita se syyttää ahneudesta. Jos kirkko kysyy tulijalta verokuittia, rahanvaihtajat ovat palanneet temppeliin, josta heidät ajettiin 2000 vuotta sitten. Tämä herätti aika laajaa keskustelua Helsingin Sanomissa, mutta en nyt mene siihen, vaan käytän tätä vaan nyt valaisemaan tätä pääväitettäni. Ja mun tulkintani tästä Apusen kirjoituksesta oli se, että Apunen haluaa tässä sijoittaa kirkon tällaisen lahjanvaihdon ja ikään kuin avustustoiminnan ja armon piiriin. Ja silloin, jos kirkko nähdään ekonomisena toimijana, joka laskuttaa palveluistaan ikään kuin kaupan logiikalla, niin se jotenkin ikään kuin joutuu väärään paikkaan siellä temppelissä tai tulee ikään kuin sellaiselle alueelle, joka ei kuulu kirkolle. Ehkä palaan vielä tähän Matti Apuseen jossain vaiheessa, mutta nyt hiukan tällaista tyypillisesti yliopistohenkilön teoriataustaa tälle ajatukselle kahdesta vaihdon muodosta. Ranskalaisen antropologi Maussin kuuluisa suomennettukin kirja lahjanvaihdosta on toiminut taustana tälle esitettylle ajatukselle. Maus ajatteli, että tällaisissa vanhoissa yhteiskunnissa, jossa ei ollut rahaa, niin lahjanvaihto palveli kaikkia mahdollisia tarkoituksia. Se oli talkoapua, vakuutusta, se oli bisnestä. Ja siitä sitten differentioitui, eriytyi kolme erilaista talouden muotoa. Oli edelleenkin tämä lahjojen vaihto, toiseksi oli sitten kauppa ja kolmantena verotus. Muutama vuosikymmen sitten vallitseva kanta tällaisesta lahjanvaihdosta oli tällainen, mitä tässä kutsun nimeksi, ekonomisoiva reduktio, jonka tällainen keskeinen slogan oli se, että ilmaisia lounaita ei ole. Ja sillä haluttiin 60-luvun antropologit ja kulttuuritutkijat, kun he tutkivat vaikka taas sitä lahjanvaihtoa, niin ajattelivat, että okei, kyllä siinä itse asiassa se, mitä siellä tapahtuu, niin kaikilla lahjoilla on joku hinta. Ja ikään kuin vaikka he itse väittävät sitä lahjaksi, niin me modernit ihmiset osaamme nähdä, että myös silloin, kun puhutaan näennäisesti talkoavusta, niin kyllä se on oikein bisnestä oikeastaan lopulta. Että ei ole mitään sellaista aitoa lahjanvaihtoa, vaan jos autan toista talkoapuna, niin siinä kuitenkin ihmiset mielessään ajattelevat sille jonkun hinnan, jolloin tavallaan kaikki tällainen lahjanvaihto lopuksi palaa talouden maailmaan. Nykyään ehkä vallitsevampi kanta on kuitenkin hiukan toisenlainen, ehkä kun itse edustan tällaista kantaa, mitä itse kutsun antiutilitarismiksi, niin siinä ajatellaan näin, että nämä kaksi vaihdon muotoa, vaikka ne ovat osittain päällekkäisiä, niin ne on kuitenkin aidosti erilaisia. Ja myös kun me katsomme vaikka tällaisia nykyyhteiskuntia, niin ei ole mielekästä yrittää sanoa, että ilmaisia lounaita ei ole, vaan meillä on aidosti yhä edelleen tällainen lahjanvaihdon maailma edessämme. Usein sosiologin käsittelemä esimerkki on tällainen verenluovutus, että pitääkö verenluovutuksen tapahtua siten, että siitä saa verenluovuttaja maksun, jolloin hän ikään kuin myy sitä vertaan, ikään kuin bisnesmielessä.
ekonominen reduktio ajattelisi, että tämä olisi se aidoin tapa vaikka luovuttaa verta tai muuta. Mutta esimerkiksi Suomessa veripalvelu on järjestetty siten, että lähdetään siitä, että se lahjan saaja ei tiedä, kuka sen lahjan antaa, ja lahjan antaja ei saa siitä mitään tällaista ekonomista korvausta. Se on haluttu nimenomaan ikään kuin erottaa tällaiselle lahjanvaihdon puolelle. Ja monet muut tällaiset asiat, joihin kohta tulen hiukan tarkemmin, niin edustavat näiden antiutilitaristien mielestä yhä edelleen sitä, että meillä on ikään kuin bisneksen ohella myös aito tällainen lahjanvaihdon maailma. Eräs tunnetuimpia nykytutkimuksia on USA-laisen ranskalaistaustaisen Marcel Enaffin kirja Totuuden hinta, useille kielille käännetty, ei suomeksi kylläkään, jossa Enaff tutkii sitä, että miten eurooppalaisissa kulttuureissa ja filosofiassa on ajateltu tästä lahjanvaihdosta suhteessa erilaiseen bisnekseen, niin erottaa sellaisia monia aika kiinnostavia ja tällaisia perustavanlaatuisia lahjanvaihdon muotoja. Hän on sitä mieltä, että tämä, niin kuin niin monet muutkin länsimaisen ajattelun aiheet, tulevat Aristoteleesta. Aristoteles sanoo etiikassaan, että totuutta ja rahaa ei voi mitata samalla mitalla. Totuuden etsiminen on aidosti jotakin, mitä ei voi tehdä vain ikään kuin ekonomisesti. He napetään sellaisen johtopäätöksen, että kun kyseessä ovat niin sanotut totuusinstituutiot, kirkon lisäksi myös ehkä erityisesti Enaff käsittelee yliopistojen historiaa, mutta sitä käsittelee myös tällaista vaikka valtioiden välistä perusluottamusta ja valtioiden välistä toinen toistensa hyväksyntää, niin sitä Enaffin mukaan ei voi ostaa ja myydä, ja näiden totuusinstituutioiden perussuhteita ei voi loputtomasti ekonomisoida. Ja siinä on taustalla tietynlainen ajatus siinä, että siinä jaetaan jotakin, mikä ei ole jakajan omaisuutta, ja siksi siitä ei voi pyytää hintaa. Tulen tähän hiukan tarkemmin. Enaff käsittelee esimerkiksi sellaista ongelmaa, että keskiajalla ja vielä uuden ajan alussa ajateltiin, että esimerkiksi papeille tai yliopiston professoreille ei saanut maksaa palkkaa. Jos papeille tai professoreille maksoi palkkaa, se oli varkautta. Miten niin? Koska jos myyn leipurina leipiäni sieltä leipomosta, niin minä omistan ensin ne leivät ja kun myyn ne, niin sitten se ostaja omistaa ne. Mutta kun proffa luentosalissa luennoi Aristotelesta tai Raamattua, niin hän ei omista sitä Raamattua, eikä se Aristoteleskaan hänen omaisuuttaan. Hän jakaa jotakin, jossa hän on ikään kuin vain tällainen lahjanjakaja tai välittäjä. Ja opiskelija ei saa maksaa sille professorille, koska silloin professori varastaisi opiskelijalta. Tai kun pappi puhuu saarnastuolista Jumalan sanaa, niin kyseessä on Jumalan sana, eikä sen papin ikään kuin hienot idea. Ja silloin papille ei saa maksaa samalla tavalla kuin leipurille maksetaan näistä leivistä. Tämä on kiinnostava historia, johon en aio mennä kovin niin kuin syvällisesti, mutta edelleenkin esimerkiksi monissa kielissä, kun professori menee pitämään luennon jonnekin, niin sanotaan, että hänelle maksetaan honoraarium. Hänelle ei makseta palkkaa, vaan hänelle maksetaan tällainen kunniaraha tai stipendi, joka nimenomaan ajatellaan, että se ei ole palkkaa, koska siinä halutaan niin kuin vielä liittyä tähän vanhaan traditioon. Ja kun Luther rupesi argumentoimaan, että pappienkin pitää saada palkkaa, koska heillä on perheet sun muuta, niin hän joutui tekemään aikamoisia koukeroita. No Enaff vetää tästä tällaisia tärkeitä linjoja niin kuin moderniin maailmaan ja kaikkeen tällaiseen. Hän on sitten mennyt, että kirjapainotaidon myötä alettiin ymmärtää, että myös tällainen intellektuaalinen omaisuus on omaisuutta, sille voi ottaa hintaa, voidaan olla tällaisia asioita kuin patentteja ja muita. Mutta sitten tietysti hän on myös sitä mieltä antiutilitaristina, että jos tänä päivänä sitten vaikka ruvetaan hakemaan patentteja jostakin vaikka luonnon objekteista, niin mennään liian pitkälle. Meillä on ikään kuin monet vaikka niin kuin elimet tai DNA, ne ovat ikään kuin siinä mielessä lahjoja, että niitä ei voi niin kuin yksityisomaisuudeksi siirtää. Ja Enaff on myös sitä mieltä, että esimerkiksi tieteellinen tieto, vaikka professorille maksetaan nykyään palkkaa, niin sen pitäisi olla ikään kuin julkisesti saatavissa. Siinä pitäisi vallita tällainen vapaa saatavuus, open access, siinä mielessä, että jokaisesta tiedosta ei sen opiskelijan pitäisi erikseen maksaa. Ja internet on ikään kuin uudella tavalla mahdollistanut tällaisen aivan samanlaisen ikään kuin omaisuudettoman tiedonvaihdon, mitä keskiajalla
käytiin. Jopa siinä määrin, että tietyissä tällaisessa eurooppalaisessa poliittisessa kentässä vaikuttavat niin sanotut piraattipuolueet on ikään kuin omineet tämän sillä tavalla, että okei, että meillä on juuri tällainen niin kuin intellektuaalinen tieto, se on siinä mielessä lahjaa, että sitä ei voi jättää jonkun tietyn henkilön omaisuudeksi, sitä täytyy voida vapaasti jakaa. Erittäin kiistelty kysymys, mutta ajatus on silloin se, että nykymaailmassakin kaikki ei ole vain rahalla mitattavissa, vaan on ikään kuin tällaisia lahjanmuotoisia asioita. Henaf lähtee siitä, että antropologit mielellään keskustelevat siitä Maussin esittämästä kysymyksestä, että mikä on lahjan henki, mikä on se spirit, joka vaikuttaa lahjan kautta jotakin niin kuin ihmisyhteisöä konstituoivia piirteitä. Henaf esittää tällaisen, että se mitä lahjanvaihdossa ihmiset antavat toisilleen, niin se on tällainen toisen hyväksyminen tai toisen tunnustaminen. Ja tämä toisen hyväksyminen ja toisen tunnustaminen, se on sellainen, joka voidaan tehdä vain lahjan kautta. Sitä ei voi ostaa tai myydä. Ja esimerkiksi ei voida sanoa siten, että hyväksyn sinut, jos maksat minulle 100 euroa, tai tunnustan toisen valtion, jos se toinen valtio vain maksaa minulle niin kuin tarpeeksi sitä tunnustamista. Hyväksyvät tunnustamiset voivat olla vain ikään kuin lahjan muotoisia. Ne ikään kuin pilaantuvat, jos ne muuttuvat lahjaksi. Muuttuvat sillä tavalla, että sanoin, että kunnioitan sinua, mutta vain jos maksat minulle siitä kuukausittain ja niin paljon, niin kunnioitan sinua niin kuin ensi kuussakin. Näin ei voi sanoa, ja se osoittaa sitä, että tällaisen niin kuin Henafin mielestä, että tällaisen niin kuin lahjan vaihdon olennainen osa on tällainen toisen hyväksyminen, ja hän ikään kuin rakentaa siitä myös tällaisen, että lahjan vaihdon keskeinen idea on niin kuin persoonan hyväksyminen ja toisten persoonien niin kuin ottaminen siihen yhteisöön tämän lahjanvaihdon kautta, ja tätä ei voi ikään kuin purkaa tällaisiksi jäsenmaksuiksi jossakin yhteisössä, vaan niiden jäsenmaksujenkin takana pitää olla tällainen tunnustava hyväksyminen, ja tässä mielessä tällainen lahjan henki on tällaista toisen kunnioittamista, toisen hyväksymistä. No, nyt alan päästä tästä aatteen maailmasta lähemmäksi tätä varsinaista aihepiiriä. Nyt jos analysoidaan vaikka Matti Apusen kolumnia Helsingin Sanomissa taikka ihmisten tällaisia vähän niin kuin poleemisia käsityksiä kirkosta taloudellisena toimijana, niin tämän Henafin lahjan henki taikka totuuden hintateorian mukaan, niin ajatus ihmisillä on ehkä jollain tavalla sellainen intuitiivinen ajatus kirkosta tällaisena armon ja hyväksymisen yhteisönä. Ja silloin, jos tällaisen armon ja hyväksymisen yhteisöön tuodaan tällainen vaikkapa, että annan sinulle perheen olta, jos maksat siitä niin kuin 100 euroa kerta taikka veloitan ikään kuin kaikista palveluista käyvän hinnan, niin silloin siinä jotenkin se herättää paljon suurempaa vastustusta kuin jos joku muu toimija velottaisi palveluita käyvän hinnan, koska jossakin tällaisessa ihmisten mielikuvamaailmassa uskonto on niin voimakkaasti tällaisella ei-hintaa pyytävällä alueella, koska siihen liittyy tämä toisen persoonan hyväksymisen ja tällaisen niin kuin armon ja tunnustavan hyväksymisen ulottuvuus näin voimakkaasti. Ja täytyy sanoa, siis en ole kyllä ihan samaa mieltä Matti Apusen kanssa tästä hänen kirjoituksestaan, mutta siinä on tietyllä tavalla sellainen pointti, että hän jotenkin niin kuin oivaltaa hyvänä journalistina sen, että tämä soittaa ihmisten mielessä jotakin kelloa, jos hän niin kuin vastustaa kirkon niin kuin bisnesajattelua ja vetoaa siihen, että kirkon pitäisi toimia ikään kuin jotenkin tällaisella ei-taloudellisella foorumilla. Ja jos haluaa vetää sitä tällaisia Apusen tyylisiä johtopäätöksiä, niin voisi ehkä niin kuin sanoa, että jos meidän kirkko toteaa, että no meillä on aivan sama ekonomia kuin muillakin, niin siinä tietyllä tavalla ainakin vaarana on tällainen piittaamattomuus tästä ikään kuin ihmisten persoonasuhdetta korostavan lahjanvaihdon oman luonteen tajusta. Ja jotenkin tämän mun teesini mukaan ihmiset myös niin kuin nykykulttuurissa tajuavat, että on niin kuin eri asia tällainen maksullinen
kauppa ja eri asia tällainen persoonien välisiä suhteita jotenkin konstituoiva taikka ylläpitävä, hyväksyvä tunnustaminen lahjanvaihdon avulla. Ja tämä on siis, mä en sano, että kirkko tekee tässä oikein taikka väärin, mutta se mikä musta olisi tärkeää olisi se, että kirkossa ymmärrettäisiin tämä, että jotenkin ihmisten tällaisessa odotushorisontissa näkyy tämmöinen tietyllä tavalla ikivanha kahden vaihtokulttuurin ero ja siihen liittyvät tällaiset aika tunnepitoiset seikat. Kuulimme erinomaisen esityksen tästä eettisestä sijoittamisesta ja tuossa ihan lopussa tulen siihen vielä takaisin ja yritän ikään kuin liittyä Leena Rantasen esiin nostamiin asioihin vähän niin kuin positiivisemmalla tavalla, mutta nyt vielä kun olen tässä tämän Matti Apusen kritiikin lumoissa, niin haluan niin kuin todeta tässä jossain mielessä se, että jos kirkko esimerkiksi yrittää vain argumentoida näin, että joo, että okei, että meillä on ihan sama ekonomia kuin muillakin, mutta me yritämme tehdä sitä niin kuin hiukan eettisemmin kuin vielä muut. Niin tämä on erittäin hyvä argumentaatio, mä kannatan tätä argumentaatiota, mutta jossain mielessä se ei ole niin kuin riittävä argumentaatio, koska voidaan keskustella siitä, mikä on eettisempää kuin toinen. Esimerkiksi kansantaloustieteen professori Pentti Haaparanta on esittänyt myös niin kuin kritiikkiä tästä, että onko kirkon sijoittamistoiminta, onko se niin kuin loppujen lopuksi esimerkiksi reilun kaupan tukeminen eettisempää kuin joku muu toiminta. Se on hiukan tämmöinen hankala asia, mutta sitten tässä Henafi-teorian valossa se olennaisempi piirre on se, että totuutta ei voi ostaa rahalla tai totuus ei antaudu tämmöisille ekonomeille, vaikka kirkko sijoittaisi niin kuin kaikkein eettisimpiin firmoihin, mitä maailmasta löytyy, niin se tavallaan sen kirkon jotenkin ydinsanoma ei niin kuin liiku sillä ekonomisella alueella. Okei. No nyt tässä tietysti kun alkaa esittää tällaista aika idealistista sanomaa siitä, että kirkon pitäisi toimia tällaisen vapaan lahjanvaihdon moduksessa, koska se on se kirkon ydinalue, niin heti tulee tietysti se vastaväite, että on ihan kiva esittää tällaista idealismia lahjanvaihdosta ja armosta, mutta tosiasiassa palkat on maksettava, kirkko lämmitettävä, eläkevastuut kannettava ja niin edelleen. Jolloin antiutilitaristi, joka haluaa kuitenkin pitää kiinni tästä lahjanvaihdon olennaisuudesta, joutuu sitten ehkä tekemään myönnytyksiä tai ainakin niin kuin etsimään jonkunlaista tasapainoa näiden kahden vaihdon vuoron välille. Itse edustan tällaista kantaa, joka lähtee siitä, että Maus puhui tällaisesta totaalisesta vaihdosta ja ehkä jollakin alkuperäiskansoilla oli tällainen totaalinen vaihto, joka pystyi palvelemaan niin kuin yhteiskunnan kaikkia tarpeita. Mutta itse ajattelen Henafin ja tuon Godputin tavoin siten, että nykyyhteiskunnassa mikään yksittäinen vaihdon muoto ei voi kantaa ikään kuin ihmisten kaikkia tarpeita, vaan me tarvitsemme sekä ekonomisia vaihdon muotoja että tällaisia lahjanvaihdon muotoja. Ja niin me päädymme jonkunlaiseen, tämä on nyt oma viritykseni, tällainen ekonomian ja lahjan sekatalous. Sekatalous tulee ehkä jostakin muista konteksteista, mutta tässä haluan esittää sen tyyppistä mallia, jossa tällainen totuusinstituutio, jolla on joku aatteellinen päämäärä, niin se jotenkin tekisi tällaisen kompromissi-idean näiden niin kuin bisneksen ja Mooseksen tai kaupankäynnin ja lahjanvaihdon välillä. Kuuluisa historioitsija Natalie Simon Davis on tutkinut paljon reformaatioajan Eurooppaa ja juuri tätä aikaa, kun kapitalismi syntyy ja ihmiset alkavat käyttää yhä enemmän rahaa. Ja hän esittää erittäin hyvin aineistoihin perustuen niin kuin sellaisen väitteen, että vaikkapa 1500-1600-luvulla ihmisillä oli hyvin tarkka taju siitä, että milloin maksetaan jostakin ja milloin annetaan lahja. Ja kun meni vaikka leipurille, niin kyllä maksoi siitä leivästä, mutta leipuri antoi myös niin kuin kaupanpäällisiksi ehkä toisen leivän, tai joskus kun sillä ostajalla ei ollut rahaa, niin leipuri antoi leivän niin kuin lahjaksi, tai tällainen niin kuin talkooapu, niin se oli kyllä vastavuoroista sillä tavalla, että ikään kuin kaikilla oli velvollisuus auttaa toisiaan, mutta toisaalta
se ei ollut sillä lailla, siitä ei pidetty kirjaa siitä, että kuka auttoi ketäkin kuinkakin paljon, mutta ihmisillä oli hyvin tarkka taju tällaisesta sekataloudesta. Ja se oli juuri aikaa, reformaatio oli se aikaa, että ihmisillä välillä oli rahaa, välillä ei ollut rahaa ja välillä edettiin enemmän rahataloudessa ja välillä vähemmän rahataloudessa. Ja se kehitti tällaisen aika tarkan tajun ihmisille siitä, että milloin toimitaan lahjanvaihdon ja milloin ekonomian avulla. Ja nyt jos itse rupean antamaan jotain tällaisia tietynlaisia suosituksia ja vähän tämän Marcel Enaffin hengessä, niin olen jotenkin viehtynyt siihen, että jos meillä on ikään kuin muita kuin kaupallisia yrityksiä, niin kuin juuri yliopistoja, kirkkoja, ehkä myös jotkut säätiöt taikka rahastot voisi niin kuin jakaa tällaisiin, niin olisi mielestäni hyödyllistä, jos niillä olisi tällainen tarkka taju lahjan ja bisneksen päällekkäisyydestä ja tietynlaisesta sekataloudesta. Siten, että ei voi sanoa, että mielestäni esimerkiksi tämä on yliopistolla ajankohtainen, että pitääkö meillä yliopistolla olla niin kuin loppuun hiottu bisnesjohtaminen, että me ollaan ikään kuin tällainen tuotantolaitos, joka tuottaa maistereita, tohtoreita, tutkimuksia ja me saadaan niistä niin ja niin monta euroa aina niin kuin korvauksena. Tämä on hyödyllinen metafora niin kuin jossakin mielessä. Me voidaan laskea jotakin palkkakustannuksia ja tilakustannuksia, mutta niin kuin jossakin toisessa mielessä se on niin kuin harhaanjohtava, koska voi olla, että se, että joku, joka keksii jonkun totuuden, vaikka uuden lääkkeen tai uuden teknisen ratkaisun tai osaa vaikka jotakin ymmärtää vaikka ihmisten välisestä rauhanomaisesta rinnakkaiselosta jotakin uutta, niin se ei ole suoraan, että maksa miljoona tälle tutkijalle, niin hän voi parantaa kaikki syövät, tai maksa miljoona tälle, niin hän osaa välittää rauhan lähi-itään. Se ei mene niin kuin näin, vaan se totuuden ikään kuin voima on jossakin määrin niin kuin erilainen voima kuin puhtaasti tällainen rahavoima. Ja yliopistossa mielestäni on hyödyllistä ajatella tällaisella sekatalouden näkökulmasta, että yhtäältä on tärkeää olla niin kuin aika hyvää bisnesjohtamista, toisaalta on tärkeää nähdä myös tällainen totuusinstituutiopuoli. Ja mielestäni tällaisessa niin kuin kirkon aatemaailmassa, niin tämä on ehkä vielä jotenkin, koska siellä on ehkä vielä etäämmällä toisillaan tämä armon ja anteeksiannon todellisuus yhtäältä tai lahjanvaihdon todellisuus yhtäältä ja bisneksen turvallisuus toisaalta, mutta siitä huolimatta tällainen sekatalous, jossa ikään kuin erilaisilla toimijoilla on kuitenkin taju siitä, että miten nämä voivat tulla otetuksi huomioon. Ja itse ajattelen jotenkin näin, että hyvällä ekonomialla voidaan myös tukea tällaista lahjan ensisijaisuutta. Jos me ajattelemme jotakin vaikka Suomen kulttuurirahastoa, joka jakaa ikään kuin lahjoituksina erittäin paljon apurahoja, mutta siellä on myös erittäin tiukat bisneshenkilöt pitämässä niistä rahastosta huolta. Jos mä ajattelen jo Punaista Ristiä, Kirkon ulkomaanapua, niin se on erittäin hyvä bisnesosaaminen ja tarkat tilastot, mutta samalla se toimintaidea on kuitenkin se, että se toimii tällaisen ikään kuin lahjoittamisen avulla. Ja jos esimerkiksi ihmiset tosiaan ajattelisivat, jos ihmiset olisivat jotenkin pohjattoman utilitaristisia ja egoistisia, niin se on tavattoman vaikea, että esimerkiksi Kirkon ulkomaanavun ylipäätään toimia, koska kuka sille lahjoittaisi mitään, koska jos ei ajatella tätä lahjavoittoa olevan olemassa. No, nämä on minusta esimerkiksi avustusjärjestöjen rahastot hyviä esimerkkejä tällaisesta niin kuin sekataloudesta. En tunne Kirkon keskusrahastoa niin kuin tästä näkökulmasta, mutta ajattelen esimerkiksi näitä tiedettä tukevia rahastoja, niin mielestäni ne edustavat sitä, mutta silloin siinä on jotenkin tämmöinen ajatus, että vaikka ekonomia on äärimmäisen tärkeä, niin silloin myös tällainen pohjalla oleva luottamus ja pohjalla oleva ajatus jonkunlaisesta niin kuin lahjan ja toisen hyväksymisen ja tunnustamisen niin kuin keskeisyydestä on myös niin kuin tärkeä. Ja silloin esimerkiksi Henaf tuossa teoksessaan painottaa sitä, että lahja ei ole tällainen niin kuin luksus, mikä tulee vaan niin kuin kaiken muun hyvän päälle, vaan se on tietyllä tavalla tällainen ikään kuin ihmisten välisen toimimisen ehto, koska jos esimerkiksi teen bisnestä Matin kanssa ja mä luotan häneen, niin se bisnes niin kuin onnistuu, mutta jos mun täytyy, jos mä ajattelen sillä lailla, että se luottamus ja se ikään kuin lahjaulottuvuus tämän ystäväni kanssa on niin kuin sen bisneksen ehkä 30% siitä, niin voihan tietysti periaatteessa ajatella, että jos mä vaikka
teenkin bisnestä Matin tai hänen edustamansa valtion kanssa sillä tavalla, että mulla ei ole yhtään luottamusta heihin, mutta mä investoin 15% henkivartioihin ja 15% joihinkin niin kuin vakuutuksiin. Ja sitten mä voin niin kuin korvata sen luottamuksen näillä henkivartioilla ja aseilla ja vakuutuksilla. Okei, mutta se ei ehkä kuitenkaan tavoita tätä, että se luottamus, joka tämä keskinäinen hyväksyminen saa aikaan, niin on se kaiken ydin. Mutta tässä viimeinen tämmöinen pieni häkkyrä, jolla mä yritän päästä ehkä hiukan lähemmäksi vielä tätä sijoitustoiminnan ja ehkä tällaisen niin kuin eettisen sijoitustoiminnan maailmaa, vaikka sitä ei ole erikseen tähän auki kirjoitettu. 1700-luvulla erilaiset ajattelijat loivat tällaisen filosofisen teorian siitä, kuinka ihmisille tapahtuu tällainen, mikä englanniksi kutsutaan attachment tai saksaksi aneignung. Miten he ikään kuin neutraalista tilasta sitoutuvat johonkin ja ottavat jonkun niin kuin omakseen. Tai sitten päinvastoin, miten he voivat tästä neutraalista tilasta ikään kuin vieraantua, jolloin he pääsevät tällaiseen ei voisi vähemmän kiinnostaa tilaan, joka on ikään kuin tämän sitoutumisen vastakohta. Ja ajatus on se, että tällainen sitoutumisen teoria, se voi toimia niin kuin yhteiskunnan eri aloilla. Uskonnolliset ihmiset sovelsivat tätä sitoutumisen ja vieraantumisen teoriaa erityisesti pietismissä, jossa lähdettiin herätyskristillisyydessä siihen, että joku tällainen kirkon todellisuus on vasta tämä neutraali alkutila, ja vasta kun itse omakohtaisella uskolla sitoutuu johonkin, niin silloin pääsee ikään kuin tähän haluttuun tilaan. Ja Marx taas edusti vähän sen tyyppistä näkemystä, joka on tuossa kauppa-omaisuustyyppisessä, mutta tämä oli myös monen ei-marxilaisen ajattelijan niin kuin idea, että ikään kuin tällainen ekonominen laskenta on sinänsä tällainen niin kuin neutraali pohjatila. Ja se, mihin ihmiset sitten sitoutuvat tällaisessa rahatalouden maailmassa, on se omaisuus, niin kuin nimikin sanoo. Se on se, mitä on sitä omakohtaista ja omaa. Se ekonomia on tämä neutraali pohja, ja se, mihin sitoudutaan, on se, mikä on oma. Ja se, mikä Marxin mielestä ja monien muidenkin mielestä oli ongelma, oli sitten se, että tästä ikään kuin tämä persoonien ja ikään kuin ihmisten välisen vuorovaikutuksen ikään kuin ulkoistettiin ja poistettiin, jolloin tapahtui se, mitä Marx kutsui vieraantumiseksi. Ja taas tässä lahjanvaihdossa, tämä on niin kuin hiukan toisin, ei täysin päinvastainen, mutta lahjanvaihdossa ajatellaan klassisesti siten, esimerkiksi nämä lahjan filosofit ajattelee klassisesti siten, että erilaiset resurssit ja esineet, mitä vaihdetaan lahjanvaihdossa, ne eivät ole niin kuin periaatteessa sitä omaisuutta, tai ne ei tule omaisuudeksi, vaan ne on tällainen, mitä vaihdetaan toisten kanssa koko ajan. Ja se, mitä saavutetaan sillä vaihdolla, on se, että ne persoonat on tässä keskinäisen lahjanvaihdon kanssa niin kuin keskinään ystäviä, tai niillä on niin kuin luottamus toisiin, jolloin tämä omaisuus on tällainen niin kuin väline, jolla ikään kuin saadaan tätä persoonien välistä luottamusta. Ja sitten ikään kuin tässä Mustanpekan roolin joutuu sitten herkästi taas tällainen talouden ja laskennan ekonominen maailma, sitä ikään kuin hyljeksitään. No nyt se, mitä tähän tällaiseen 1700-luvun perässä olevan vieraantumisteoriaan ehkä itse haluan ainakin ajatella tämän Leena Rantasen esityksen kuultuani, on se, että jos me ajattelemme, vaikka me olisikaan ihan marxilaisia, niin jos me kuitenkin ajattelemme, että tällaisen bisneselämän tietty ongelma on se, että tällainen niin kuin persoonien keskinäinen luottamus voi herkästi rapautua, koska jos menen sinne S-Markettiin ja ostan sieltä maitoa, mulla ei tarvitse olla siihen kassaan mitään henkilökohtaista suhdetta, eikä ylipäätään kehenkään siellä. Voin ikään kuin elää anonyymisti tällaisessa bisnesmaailmassa. Mutta jos meillä on ikään kuin tällaisia firmoja, niin kuin vaikka se Etix, joka tekee tällaisia analyysejä, ja porukat menee yhtiökokouksiin ja käy kirjeenvaihtoa, ja ikään kuin tuo tällaisen tietynlaisen ulottuvuuden, jossa ikään kuin tätä ihmisten välistä ulottuvuutta ei ole täysin anonymisoitu tai ulkoistettu, niin voisi ajatella, että se ehkä niin kuin tasapainottaa tätä vieraantumista sen kautta, että kun keskusrahastolla on niin kuin osakesalkku, niin se ei edusta vaan tällaista
puhdasta euromäärää, vaan se edustaa myös joitakin näitä ihmisiä täällä takana, joiden kanssa ollaan niin kuin tekemisissä ja vuorovaikutuksessa, jolloin me saadaan ikään kuin tämä persoonasuhde myös mukaan tähän sijoittamisen maailmaan. Että tämä oli minusta hyvin virkistäviä nämä neljä konstia, mitä tässä kuulin, koska ne ikään kuin poistaa sitä vieraantumista, mitä minunkin mielestäni, vaikka ei marksilainen olekaan, niin tällainen business aiheuttaa. Toisaalta sitten niin kuin tämän lahjateorioiden tietty sellainen standardiongelma on se, että ne ovat ikään kuin tällaisia liian humanistisia, liian persoonakeskeisiä. Ne ikään kuin painottavat tätä ihmisten keskinäistä ystävyyttä, mutta kaikki tällainen talouteen ja laskentaan perustuva sitä ikään kuin hyljeksitään, koska esineiden resurssit on vain tällaisessa niin kuin väline. Eli jos me toimimme vaikka Kirkon ulkomaanavussa tai Punaisessa ristissä tai Suomen kulttuurirahastossa, jotka on niin kuin toimintaidealtaan niin kuin lahjanvaihto-organisaatioita, mutta on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että niissä on ikään kuin, ei olla niin kuin vieraannuttu taas tästä resurssien ja talouden ja laskennan maailmasta, ja se ikään kuin voi tapahtua sillä tavalla, että meillä niin kuin vaihtuu. Eli siis tämä on nyt tällainen tietynlainen siunattu loppu tälle, että mulla ei ole mitään suurta teoriaa siitä, että minkälainen sijoittaminen varsinaisesti olisi niin kuin eettistä tai hyvää, mutta mä näen tällä ikään kuin laajemmalla aatteen tasolla sen, että tämä ikään kuin se, mitä kutsutaan vieraantumiseksi, niin siitä voidaan niin kuin päästä ikään kuin parempiin tuloksiin sitä kautta, että sitoudutaan paitsi niihin euromääräisiin arvoihin, niin myös ikään kuin muihin ulottuvuuksiin tässä sijoittamisessa ja kaupankäynnissä. Ja niin, kiitos Leena Rantaselle ja Risto Saariselle. Nyt saadaan sitten pastori Kai Sadimaalta lyhyt kommentti. Ja sitten meillä jää noin parikymmentä minuuttia keskustelun aikaa. Ole hyvä. Kiitos. Sitten oleelliseen. Voisin kyllä mainostaa tässä, kun en saa palkkiota tästä tilaisuudesta, niin voisin mainostaa sitten ainakin omaa kirjaani, joka ilmestyi tuossa pääsiäisenä 9.4. kirjan nimi on 10 käskyä kirkolle, ja siellä on sitten käsky, joka liittyy tähän, ja se ehkä kertoo aika paljon siitä, että miten me nyt suhtaudun koko tähän tematiikkaan, mitä tässä nyt keskustellaan. Eli käskyn nimi on lopeta sijoitusbisnes. Eli lyhyesti ja ytimekkäästi siinä provokatiivisella tavalla sitten ilmaisen sen. Ja kiitos teille näistä teidän esityksistä, oli tosi hyviä. Ja varmaan tuosta jollain tavalla jatkan nyt, mitä Risto tuossa sitten, tämä lahja ja sitten tämä ekonomia. Se on nyt varmaan niin hirvittävä ongelmallinen asia ylipäänsä olla kirkkona tässä maailmassa. Kirkkoinstituutiona jollain tavalla täytyy olla tässä, ja ylipäänsä jokainen meistä täytyy olla myös yhteiskunnan jäsenenä, niin se tuottaa heti meille suunnattomia ongelmia. Mutta mitä tämä kristinusko sitten on? Kun kuuntelin Leena Rantasen esitystä, niin ensimmäisenä tulee vaan mieleen, että minkä yrityksen PR-tilaisuudessa minä nyt sitten satun olemaan. Että varmaan hyvin teet työsi, mikä sinulle kuuluu. Mutta no, itse asiassa mä jollain tavalla
ylipäänsä koko tämän eettisen sijoittamisen käsitteen kyseenalaistan, että onko se enää tässä maailmassa mahdollista? Onko se jotenkin, mä ajattelin, että tämä on niin jotenkin perversoitunut ylipäänsä tämä globaali finanssikapitalistinen systeemi, että miten kirkko voi ylipäänsä olla mukana siinä? En tiedä mitä tämä on enää. Ei tämä ole enää markkinataloutta, ei tämä ole mun mielestä ehkä kapitalismi, joka enää mikä tässä maailmassa vallitsee. Että se on jotain muuta. Oli muuten tämän, jos Ristokin mainitsi tämän Apusen, niin olin hänen kanssaan eilen radiokeskustelussa. Jos haluatte vielä kuunnella, se on Radio Helsinki. Sivulta löytyy, siellä on podcast, eli tämmöinen nauhoite sieltä siihen keskusteluun ja sen teemana, otsikkona oli, että onko rikkaat sikoja. Ja ihan hyvä keskustelu sinänsä. Olimme tietenkin kaikista lähestulkoon eri mieltä. Mutta ehkä yhdessä asiassa me tultiin lähelle toisiaan, joka liittyy just tähän sijoittamiseen, mikä Ristokin otti tuossa esiin. Että suhtauduttiin molemmat aika kriittisellä tavalla ylipäänsä tähän kirkon sijoittamistoimintaan. Ja Leena puhui näistä indeksirahastoista tuosta, niin miksi kirkko ei sitten luovu niistä indeksirahastoista, jos ne on niin ongelmallisia? Kyllähän niistä on tietty jo vuosikausia, että on sijoituksia ydinaseteollisuudessa niin poispäin. En tiedä, onko ne niin edullisia sitten nämä indeksit, että ne on hyviä sijoituskohteita. Mutta se ei tietenkään poista tätä perusongelma, mikä tässä nyt on. Eli jos nyt Luther esimerkiksi, miten Luther suhtautui koronkiskontaan, niin hän sanoisi meille ehkä tähän tyyliin, että koronkiskoja on suurvaras ja maarosvo, joka hyvinkin pitäisi liikkua hirsipuussa 7 kertaa korkeammalla kuin muiden varkaiden. Eli koronkiskontaan osallistuva kirkko ja Lutherin mukaan voi kutsua itseään kirkoksi. Eli keskiajalla koronottamista pidettiin kirkossa moraalittomana, että rahalla ei saa tehdä rahaa, että käyttää hyväksi toisen työn tuloksia ja retiä voittoja työntekijöiden selkänahasta. Mutta pikkuhiljaa siinäkin kirkossa antoi pirulle pikkusorme ja sallittiin sitten korko, joka ei ylittänyt jotakin tiettyä prosenttimäärää. Se oli tietenkin samalla siunaus sitten sille kehittyvälle pankkijärjestelmälle, joka silloin on syntynyt. Mutta nykyään meillä ei ole mitään ongelmaa, että me voidaan olla täysin rinnon mukana tässä maailmanlaajuisessa finanssikapitalismissa. Mutta meidän täytyy sitten hyväksyä se, että jotta meillä on varaa korjata nämä kirkot, maksaa työntekijöiden palkat ja eläkkeet näiden eroamisten ja aiheuttamien taloudellisen heikkenemisen johdosta, niin se tarkoittaa sitä, että meidän sitten pitää hyväksikäyttää ihmisiä, meidän pitää varastaa köyhiltä. Sitä tämä finanssikapitalismi mun mielestä nykyään on, joka pakottaa meidät yhä kiihtyvällä vauhdilla kilpailemaan, riisumaan kustannuksia, polkemaan palkkoja ja ottamaan suunnattomia katastrofeja luonnossa. Ja me ollaan kirkkona täysin rinnoin tässä mukana. Mikä tämä kirkko on tässä maailmassa? Että onko kristinusko vain jotenkin sellaista oppien totena pitämistä vai liittyykö se etiikka siihen ollenkaan? Ja mun väite onkin siinä se, että me ollaan jollain tavalla luotu tästä kristinuskosta jotenkin tämmöinen kapitalismin hengellinen vastinpari, jossa tämä usko on suljettu yksilöiden sisäiseen todellisuuteen. Ja joka antaa meille oikeuden elää tässä maailmassa ihan ilman että me jotenkin vastustettaisiin niitä sellaisia käytäntöjä, jotka jollain tavalla sitten ovat tuhoavat ihmistä tai sitten elämää. Muistaakseni Bonhoeffer ja Lutherhan puhuu siitä, että jos yhteiskunnalliset
instituutiot, taloudelliset ja poliittiset instituutiot jotenkin moraalisesti turmeltuu, niin kirkon on nostava vastarintaa siinä tilanteessa. Eli on heitettävä niin sanotusti kapuloita rattaisiin. Ja mun mielestä kirkon tehtävä on tänä päivänä heittää kapuloita rattaisiin. Me ollaan hirvittävää vauhtia menossa kohti kuilua. Ja siihen esikuvaksi tietenkin me voidaan ottaa itse nasaretilainen Jeesus, millä tavalla hän sitten toimii. Että se Jumalan valtakunta, jota Jeesus julisti, niin se on mun mielestä hyvin tämän puolesta. Se on hyvin, hyvin tässä maailmassa olevaa, ettei me vaan odoteta sitä, joka tulee joskus kuoleman rajan tuolla puolella, vaan että se on nyt tapahtuva tässä maailmassa tapahtuva Jumalan valtakunnan ilmestyminen. En tiedä, mitä konkreettisia tekoja me voitaisiin tehdä sitten kirkkona. Mä ajattelin, että kuitenkin meidän pitää olla jotenkin merkki siitä Jumalan valtakunnasta ehdottomasti tänä aikana. Että se vaatii varmaan luopumista meiltä kaikilta, kirkkona myös instituutioina. Meidän pitää olla valmis luopumaan jostakin. Esimerkiksi vetää pois sijoitukset tältä globaalista finanssikapitalistisesta systeemistä ja esimerkiksi sijoittaa paikallisesti ja tukea tämmöistä elämää ylläpitävää taloutta ja sellaista taloutta, joka ei kasannu vain yhä harvempien käsin, vaan joka on palvelee koko yhteisö, koko ihmiskunta. Ehkä tässä nyt näin lyhyesti. Joo, kiitos. Avataan sitten keskustelu, jos yleisöstä löytyy kysymyksiä puheenvuoroja, niin Mikko. Mä ajattelin, että haluaisiko he puhujat kommentoida tätä niin kuin tässä. Niin, no meillä on joo. Ihan voidaan aloittaa näin, että voitte, jos haluatte kommentoida tätä kommenttia, niin sitten avataan keskustelua sillä kautta. No niin, mä ymmärrän kyllä ihan mistä Kai puhuu, että ei mitään vaikeuksia sen ymmärtämisessä, mutta tämä arki on nykyään sitten erilaista kuitenkin semmoisessa maailmassa, missä on se eläkelaitos vasta. Se on valitettavasti se realiteetti on se. Mikä se oli se kirkon seurakuntien myös 650 miljoonaa? Joo. 650 miljoonaa. No mä en nyt tähän puhuta, että tässä voisi olla sanoa, kun että kyllä tässä varmaan kaikilla puolella on niin kuin tämmöinen päämääränä jonkunlainen ihmisten selviäminen. Ja jos ajatellaan vaikka, että mikä palvelee eläkeläisiä parhaiten, palveleeko eläkeläisiä parhaiten tämä politiikka, mitä nyt harrastetaan, vai ehkä joku niin kuin muu politiikka. Se on aina minusta hirveätä näissä eläkejutuissa, että se on 25% siitä maksettavista eläkkeistä, mikä siellä tosiasiassa on säästössä, vaikka oltaisiin kuinka hyvin sijoitettu. Se on aina hurjalta semmoista tuntua. Kiitollinen tästä alustusvaiheen Riston semmoisesta teoreettisesta jäsentelystä ja heräsin. Mä olen itse toiminut finanssialalla ja justiin tämä ajattelu tästä hyvyyden ostamisesta ja sitten tästä sijoittamisen, eettisen sijoittamisen kahdesta mallista. Yksi, jossa niin kuin vetäytytään pois. Ja toinen, jossa koitetaan käyttää tämmöistä vaikuttamista ja keskustelua. Ja heräsi tämmöinen ajattelu, että ehkä tämmöinen pois siirtyminen, jota viimeinen puheenvuoro esitti tietynlaisena itsensä suojelumiskeinona kirkolle, niin
se toinen aspekti siitä, että se niin kuin vaikuttaa näihin yrityksiin ja niiden käyttäytymiseen, niin se voi olla totta, että se on aika huono keino tämmöisellä negatiivisella teolla rahan pois ottaminen ja sitten ehkä julkisuuteen vetäminen nämä pahat teot. Ja siksi on kehitetty näitä muita toiminnan muotoja, muun muassa tämä osa isäntä äänen käyttäminen siellä siinä yrityksessä, missä osallistuu tehokkaampana keinona. Että tavallaan, niin kuin tämä viimeinen puheenvuoro esitti, tässä voisi olla samanlaista kuin liikenneonnettomuuksesta poistuminen niin pian kuin mahdollista, että ei niin kuin ota osaa siihen, että on itse ollut aiheuttamassa näitä kaikkia vahinkoja ja tätä niin kuin näitä ongelmia ja tätä pahaa, mitä tässä maailmassa on koko ajan ja mikä on se sitten tila, mihin sitten vetäydytään. Missä se on, otetaan rahat pois sijoitukset ja pannaan ne pankkiin. Sitten on sillä pankissa ja pankki sijoittaa ne ja sitten ei ole niin kuin meidän vastuulla mukaan, vaan ei tiedetä siitä. Tai perustetaan kirkolle oma pankki, joka sitten jotenkin kumminkin toimii rahan välityksellä maailman kanssa ja ostaa erilaisia palveluita. Mutta tämä oli hyödyllisiä lähteitä, nämä olivat kiinnostuneet näistä ja mä kotiin katsomaan. Kuulin kiinnostus, että se Saarisen esitystä, mutta se nyt kysymys nousi mieleen, että kun puhut kaupasta ja lahjasta, niin et kuitenkaan sit siihen samalle jatkumolle sitä niinku uhrilahjan tämmöisen vaihtamisen, niin kuin sovinitiikka on sanonut siihen, että onko se sitten jotain riskisijoittamista, mitä niinku ikävästi harrastettu, kun vietin videon jatkiin. Sehän on sellainen jatkumo siis tämä. Mikä on niin kuin puhdas lahja, että missä ei ole niin kuin mitään haluta saada aikaan ja mikä on puhdasta bisnestä. Uhrilahja on jossain siellä välissä, että kyllä usein uhrilla ajatellaan, että se on kuitenkin joku tapa vaikuttaa siihen kohteeseen. Että se ei ole sama kuin lahjus, mutta siinä on jotain vähän samalta kuulostavaa kuin lahjuksessa siinä uhrilahjassa. Mutta tietysti se on, miten se sanotaan se uhrilahja, että jos se on joku, että uhrataan karitsa, jotta Jumala tekisi sitä tai tätä, niin se kuulostaa vähän lahjukselta, mutta jos sanotaan kirkossa, että kannamme nyt uhrilahjan kirkon ulkomaanapuolelle, niin se on ehkä taas vähän erittäin lahja. Sekin niin hyvän omantunnon ostamista ikään kuin tietysti. Joo, nämähän on asioita, jos ei ole yhtä totuutta, että mä itse juuri ajattelen sillä lailla, että tällainen, että kaikessa, mitä mä annan jotakin, että jos mä aina haluan ostaa sillä jotakin, niin silloin mä ikään kuin redusoin, jotenkin mä ikään kuin palautan kaiken sen rahan maailmaan. Silloin mä jotenkin, mä ajattelen sen rahan niin kuin totaaliseksi voimaksi. Että mä ehkä itse haluan ostaa sitä, että joissakin anneissa mä varmaan haluan ostaa jotakin, mutta toisissa ehkä en sitten mitään. Se on Karilaisuus on nimeni. Kaisa Rimmaa nosti esille, että systeemi on mennyt niin oudoksi, enää tiedä mitä se on. Pikkusti uutisoitiin, että 85 rikkaita maailmassa omistaa yhtä paljon kuin 3,5 miljardia ihmistä. Ja siis tämmöinen kun systeemin totaalinen karkaaminen käsistä on hyvin monen havainto. Ja nyt Kaisa Rimmaa sanoi, että kirkon pitäisi astua tästä pois. Mitä tapahtuisi, jos kirkko astuisi pois? Eli vaihtoehto oli paikallinen sijoittaminen. Mä ajattelin, että Leena, osaisitko sanoa, että mitä tapahtuisi, jos kirkon rahat sijoitettaisiin paikallisesti tai mitä ne muut tai määreet elämää ylläpitäviin toimintoihin? Mitä tapahtuisi jälkeen? Todella varmasti tällaisiin ekologisiin hankkeisiin, mitä näin näisiin. No niin, Fiskarsin saksiin kirkon eläkerahat, mitä tapahtuu? No, siis meillähän on sitä, niin kuin mä sanoin, sitä niin sanottua temaattista sijoittamista, että et meillä on, sanotaan nyt vaikka näitä mitä ne nyt on, tuulimyllyt. Uusiutuva energiavoima. Niin, joo, tämän tyyppisiä, mutta niitähän, siis niitä kohteita, mihin voi sijoittaa pääomasijoittajana, niitä on äärettömän vähän ja ne sijoitukset on olemattoman pieniä.
että meillä ei olisi mitään mahdollisuutta ylimpiäkiä sijoittaa tämän tyyppiseen. Ei siis ei pienintäkään. Mutta sitten meidän pitäisi varmaan vaihtaa se rahaa, se paljon pahti. Olisiko se siellä hyvä? No ei tekisi niin paljon kuin voisi. Enempi. Okei, olkaa hyvä. Joo, tämä on valtava dilemma. Sitä on puhuttu paljon, että amerikkalaiset eläkesijoittajat tavoitellessaan tuottoa vie itseltään työpaikat. Ja tässä on, niin kuin tämä ongelma on, mutta että jos sitten koittaa ajatella vähän niin kuin laajemmin teoreettista, ehkä Risto Saariselle suunnattu kysymys, että voisiko sittenkin kuitenkin ajatella tämmöisen kansainvälisen työnjaon kautta syntyisi niin kuin yhteistä hyvää, jos... Mutta täytyy sanoa, että mä olin kyllä tosi otettu. Niin kuin näin, mä oon kuullut tästä aikaisemmin, mutta nyt nähdessä niin pienen tauon jälkeen tätä kirkon niin kuin eettisen sijoitustoiminnan niin kuin systematiikan leviämistä. Että kun sellainen työ niin kuin kasvattaa alaa ja sitten taas ymmärtää sen, että yritykset on maineestaan hyvin. Että sillä on paljon suurempi vaikutus kuin mitä ehkä ymmärretäänkään sillä, kun nämä asiat tulee niin kuin läpivalaistuksi. Mutta lähinnä vaan se, että löytyisikö tässä kuitenkin sitten logiikkaa, että jos eettisellä sijoitustoiminnalla omistajien niin kuin vastuunotolla saadaan näitä, voisi sanoa, katastrofiin johtavia oheisvaikutuksia ympäristöön liittyen niin kuin hillittyä tai muutettua, niin löytyisikö tästä työjaon kautta sitten globaalisti ja niin kuin markkinatalouden periaatteiden silmällä pitää jotain sellaista logiikkaa, että tätä järjestelmää kannattaa kuitenkin pyörittää ja koittaa parantaa, koska sitten taas ne mielikuvat, mitkä järjestelmistä, jotka on hyvin poliittisia, niin ne on kyllä, ei ne kyllä ainakaan minun silmissä ole mitään vaihtoehtoja täällä. Mun mielestä me ollaan luotu semmoinen järjestelmä, mihin me pystytään enää vaikuttamaan. Tämä on musta ihan höpö puhetta, mitä tässäkin Rantanen selittää näistä. Ei kirkko pysty mitään. No ihan tämä marginaalista touhua, tämä niin kuin sumutusta tavallaan, koska se on niin, se menee jossain täällä, mihin me ei pystytä enää kukaan vaikuttamaan. Se on semmoinen kupla, joka on tämä finanssikapitalistinen, että se on täysin irralla tästä meidän reaalisesta todellisuudesta. Se tuhoaa meidät. Se on ihan sali. Se tulee tuhoa. Tämä on niin kuin, okei, tämä on tämmöistä, jotenkin pitää nyt tässä jotain työkseen tehdä meidänkin ja luoda jotain visioita. Tästä strategioita niin kuin kirkossa kovasti tehdään kaikkia, mutta ei sillä ole mitään todellista merkitystä. Tulee olemaan näin. Se on vaan tuommoista... Kosmeettista höpinä. Pieni hetki, joo. Semmoinen kommentti tästä vaikuttamisesta, että silloin kun me aloitettiin tämä vaikuttamistyö silloin noin 10 vuotta sitten, niin silloin tämä lapsityövoima oli sellainen, mikä oli kovasti esillä. Niin sehän on semmoinen, mikä tämä vaikutustoiminnan on tavallaan, siitä on päästy eroon. Eli se ei esimerkiksi nouse enää näissä vaikuttamistapauksissa esille. Et siinä on aika hyvä esille. Jotain on saatu aikaan. Täällä on nyt useampia kommentteja. Jos tähän oli aivan hyvä, tähän lyhyt kommentti. Joo, mutta tästä vaikuttamisesta, niin meidän pitää liikaa ajautua tähän yhteen kontekstiin, ja tässä on niin kuin paljon ongelmia, että ei voida ratkaista tällä tavalla. Toinen tapa vaikuttaa tietysti, meillä on valtio, että meillä on valtioita, ja kirkko on niin kuin osa valtiota, yksi asia, jos sitä arvostellaankin. Ja varmaan mitä sinä sanot tästä, mitä koskee näitä suuria monikansallisia yhtiöitä, niin se on varmaan pitää paikkansa, että mahdollisuudet vaikuttaa yksinomaan sijoittamisen kautta on aika huonoja, että pitää olla muita keinoja. Ja tämä persoonallinen sitoutuminen ja sen niin kuin saaminen niin kuin kirkon kautta, että ihmiset niin kuin tulevat tietoisemmiksi näistä suurista ongelmista, niin tätä yksinomaan olen samaa mieltä tämän puhujan kanssa on aika avuton toimenpide, jos ei siitä sidota johonkin laajempaan. Mutta kumminkin se myös niin kuin, vie maata kirkon sanoman alta, jos ei se jotain tee siellä, joko myy pois tai on joku tavalla aktiivisesti. Meidän pitää ottaa mallia Franciscus Assisilaisesta. Niin. Silloin kun se rahatalouden syntyaikana, hän asetti velineen sen rahatalouden ulkopuolelle, koska se näki, että riistävästä järjestelmästä oli kyse. Niin työn merkitys pitää myös määritellä uudelleen. Nyt täällä teillä on. Kiitos. Ajattelisin sillä tavalla, että missä vaikuttamisessa kannattaa olla mukana. Varmasti on vaikuttavaa, että ollaan erilaisten yritysten etiikkaan vaikuttavassa niiden toimintatapoihin, mutta
ja jonkun lapsityövoiman osalta se sillä ehkä jotain vaikutusta onkin. Toisaalta niin orjuus ei ole tästä maailmasta hävinnyt vielä yhtään mihinkään, että en tiedä sitten paljonko on kyetty vaikuttamaan. Mutta ajattelisin kyllä sillä tavalla, että vaikuttaminen tähän tämänhetkiseen neoliberalistiseen kapitalismiin on ihan turhaa. Päinvastoin sillä ylläpidetään sitä romahtamispisteessä olevaa järjestelmää, joka siis pikkuhiljaa mun käsityksen mukaan tulee itse kuolemaan. Se saa muu omaa mahdottomuuteensa. Mitä tulee tilanne, niin sehän on vielä ihan auki, eikä tiedetä. Ja mä olisin sitä mieltä, vähän eri mieltä Kain kanssa, että en minun mielestä tässä nyt kuitenkaan ole kyse siitä, että tässä mennään tuhoon. Ja aika paljon riippuu siitä, romahtaako tämä kapitalismi riittävän ajoissa. Ja nyt mä puhun siis tästä älyvapaasta systeemistä, en mistään normaalista kontrolloidusta kapitalismista, vaan just tästä älyvapaasta systeemistä, missä tosiaankin rikkaat omistaa lähes kaiken ja köyhyys vaan kasvaa ja koko ajan ihmisten tuloerot ja sosiaalinen tilanne, vaan ne erot kasvaa ympäri maailmaa, myöskin Suomessa. Aivan mahdoton tilanne. Mutta olen sitä mieltä, että ei tästä nyt tuhoon vielä mennä, koska se ehkä kerkee romahtaa ennen sitä. Ja sen takia ei pidä osallistua sen tukemiseen. Ja voisi ajatella, että jopa tällainen näinkin pieni sijoitustoiminta tietyllä tavalla tukee sen sitä järjestelmää, vaikka koitetaankin. Tuli tässä mieleen tämmöinen näkökulma, että tuli tämmöinen kaksijakoinen hieno esitys. Mutta toisaalta niin kuin tässä, että meillä on niin kuin business ja lahja, niin on tämmöinen vähemmän tunnettukin ajatus ehkä, että rahalla on niin kuin kolme muotoa. Että on tämä business, laina ja sitten lahja. Nyt kun me tiedetään, että tämä rahatalous on moni 10 000 kertainen tällä hetkellä verrattuna reaalitalouteen nykyyhteiskunnassa. Niin kysymys siitä, että miten kirkko, esimerkiksi nyt jos kirkossa nyt puhutaan, niin miten kirkko käyttää sen rahansa, eli mihin se lahjoittaa sen rahansa, jota se täällä pyörittää. Se saattaisi olla yksi olennainen kysymys tähän rinnalle. Nyt me puhuttiin, että okei, sinne maksetaan eläkkeet. Voisin ehkä siihen kommentoida, että toi on mielenkiintoinen kysymys, tuollainen niin kuin rajaton lainananto, mikä on yksi kapitalismi, että siis en nyt itsekin hiukan luttetutkimusta harrastaneena tunnen hiukan sympatiaa kyllä näitä korkokieltoja kohtaan, vaikka mä toisaalta myönnän, että jonkunlainen korko on välttämättömyys, mutta on totta, että ikään kuin lainan ulottuvuus on vielä yksi aika iso. Mä itse ehkä kyllä jotenkin, miten nyt sanois, ajattelen tämmöistä niin kuin tuossa sekataloudessa tällaista niin kuin, vähän niin kuin likaantuvien käsien politiikkaa, että on hyvä tehdä bisnestä vaikka Venäjälle, vaikka siellä olisikin kaikkea korruptiota, mutta voi olla, että kun siellä tarpeeksi niin kuin jankataan ja tullaan, että mennään kuitenkin parempaan suuntaan, että tämä on hiukan tämmöinen, voi olla niin kuin jesuittamainen se, että mennään likaantuvin käsin mukaan, mutta sitten sekin on vähän niin kuin pilatusmainen, että pestään kädet kaikesta toiminnasta. Se on vähän, ei ole semmoista niin kuin yhtä puhdasta ratkaisua. Meillä alkaa itse asiassa aika olla lopussa. Tästä varmaan voisi keskustella loputtoman kauan ja mitään sovia ratkaisuja nyt varmaan, että tähän saada. Että kaikki varmaan kokee tämän ristiriidan tämmöisen niin kuin sijoitustoimintaan ongelmineen osallistus ja kirkon tehtävän välillä toisaalta niin kuin hyvin, musta tuli hyvin mielenkiintoisia näkökulmia siihen juuri, että miten tällainen toimija just nimenomaan tässä sijoitustaloudessa niin saattaa vaikuttaa siihen. Varmaan tässä tulee tapahtumaan hyvinkin paljon lähiaikoina, koska näitä tahoja, jotka on kiinnostunut tällaisesta toiminnasta, varmaan on yhä enemmän. Jos vertaa tämän sarjan näihin muihin keskusteluihin, ainakin osassa on tullut vähän sellainen mielikuva, että varsinkin talous, siis ekonomit on lähinnä kiinnostuneita siitä voiton maksimoinnista ja siinä niin kuin, muita aspekteja niin tavallaan sitten katsotaan hyvin toissijaisina. Ja tässä on mielenkiintoista, että mitä voi tapahtua, jos tämä niin kuin keskustelu sijoitustoiminnasta esimerkiksi kääntyy tällaiseen suuntaan. Eli kiitos puhujille, kiitos yleisölle ja kiitos.